Hei, ai. Moi vaan, hei kaikki. Eli mä teen nyt hetkiä maisteluvideon. Ja mä käytin äsken, että oli siis ostaa nää, koska muut oli silloin olla, nyt mä haluan tehdä tän. Koska ne on vissi aika suosittuja nyt ja mä oon tosi kauan halunnut tehdä tällaisen. Joten nyt mä teen tämän. Joten nauttikaa, mennään videoon. Aloitetaan vaikka jostain tällaisista saldetwist. Joku tällaisia. No nyt on tällaisia rentuoita, sintuita, keppejä, en mä itsekään rentenään. Ja mä sit arvioin nää aina nollasta itse. Sos mä en saattaa olla. Iski heti näytä, kun mä haistan. Okei, ne näyttää tällaisilta. Maistetaan. Se on aika hyvin. Mä oon tietysti nää croissantit. Mä annan ton arvosanaksi 3,5/5. Seuraava on joku Mountone. Mulla on vähän vahvat odotukset siitä, että tää on samanlainen kuin Tomplerone. Koska melkein samanlainen nimi. Ja tää tuntuu samanlaiselta. Mä en hirveästi tykkää Tompleronesta. Joo, tuli pienetään sit huono olo, mutta tämmönen. Kuitenkin mua vähän pelottaa. Tää kai haiseekin samalta kuin se. Tää näyttää tältä. Tää ei oo ehkä niin hyvää. Nää on aika oudon makuus tää suklaa. On tää sit kans silleen sen hyvää. Mä annan tälle 2,5. Koska tää oli ihan silleen hyvää. Joo, 2,5. Sitten toinen samaa sarjaa oleva. Tuo oli niinku Classic, ja tää on joku Classic White. Maissa taas. Oh. Mä oon kovia. Tää valkoinen on hyvä. Tälle mulle voisin antaa 3 pistettä. Tämä on mun mielestä ehkä vähän parempaa kuin toi normaali. Sitten mä otan tämmösiä karkkeja. Mä otan tän Ligurike Bars. Mä uskon, että mä joskus maistan tällaisia samantapaisia, mutta en ihan näitä. Sä tässä niinku lukee, että Strong and Salty. Ja joo, no ihan tällaisia perustikkuja. Maistetaan. No hyvä. Mä voin arvioida nää jollain. Ehkä 4. Mä otin seuraan tällaisia keksejä. Ne on niinku mitään luomu keksejä. Mulla ei mitään hajonnetta, mitä nää on. Näissä on jotain spelttiä. Ja nää siis näyttää tältä. Mä oon pelottaa, koska nää haisee aika. Mielenkiintoisia. Mä en niinku suolakeksit tai jotkut. Tällainen. Mä en sitä mä oikeastaan ottaa. Tää ei oo ehkä ihan niinku... Nää näyttää mun mielestä etuilta. Tossa paketissa. Ei tää nyt niinku paha oo. Mut eikä semmoista, mitä mä söisin niin joka päivä. Mä annan tälle 2,5, koska tää oli ihan silleen hyvä. Ja kyllä mä nyt voin syödä. Sitten oli joku tämmönen 3 sarja. Että tässä on niinku liiva, keltainen ja pinkki. Tää pinkki on niinku mansikka. Ja tää on niinku sitruuna. Ja tässä on niinku 2 väriä. Tai siis makua.
Ja mä nyt voisin aloittaa tästä tuomasta, koska tää on huomittelema. Ja näissä on vissiin niinku tollasia palloja tai tollasia. No näiksi ihan silleen, että ei mitään voisi olla niinku hyviä. Nää näyttää tältä, mutta kun tän avaa, niin tää tulee tällaisia niinku liikukkeja tai tällaisia. En mä tiedä mitä nää on, mutta tällaisia kuitenkin. Niin mä otan nyt tässä tämmöisen. Tai saisin niitä. Ja sitten tässä. Joo. Tää on semmonen, tiettäkö... Semmonen... Tässä tulee niinku sitruunan maku. Mut niinku... Kyllä mä ehkä jos mulla annettais toi... tässä arvan mikä se on, niin mä kyllä annais ehkä sitruunan. Mut sit se niinku tuu niin vahvasti. Ja tolle mä voisin arvioida 1/5 ehkä. Mä en osaa oikeesti arvioida näitä. Sitten toinen maku. Tässä on vadelmaa, mansikkaa ja mustikkaa. Jotain. Katsotaan, onko tämä sitten parempi kuin tuo keltainen. Mä toivon, että joku näistä on edes hyvä näistä frit-jutuista. Täälläkin on tällainen. Tää on sitten tämmönen pinkki. Onkohan täällä... Tää tuoksuu semmoisen, että teettekö koon sitä mustikka metsämarjamehua tai jotain. Tämä maistuu ihan hyvältä lääkkeeltä, teettekö on se metsämarjamehu. Tai se lääke, se Findrex, mä en tukkeli tehtää. Tämä maistuu ihan sieltä. Nyt kyllä tää on parempaa, mä oon tänne kakkonen. Sitten Chevy Candy, eli maisikko. Tää on mennyt se pepinkki. Ja tykkään näistä paketeista, ja sitten tästä paketista. Onko itkeä? Tämä on sepe. Katsikaa. Se on sepe. Ja tää värikin. Tää on hyvä. Tää on oikeesti hyvä. Tuolle mä annan 4/5. Ja näistä paras oli tämä. Ehdottomasti. Se oli oikeesti. Okei, nyt tästä. Mä oon jotain vanilla ja valkosuklaa munia. Mä en ole koskaan tiennyt näitä olemassaolosta ja joo, en tiedä miltä nämä näyttiin. Nää tuoksuu näitä munia. Nää, ooo, tästä tulee sormeen tuollaista, tällaista, tiettäkö, tuollaista, kun tää on muutenkin aika tommonen, tällainen niinku, jauhoinen tai tämmönen. Mihin mä syyenkään, jos tää ei oo hyvää? Tää oli hyvää, mä voin pystyä pitää sitä enempää suussa. Mut ne on oikeesti hyviä. Tää pakkauskin on silleen kiva. Tänne mä annan kuulkaas 4/5. Tai tämä oli oikein loistavaa. Tää on peanut and choco. Musta tuntuu, että on aika samanlainen kuin Snickers. Tää mä tiiä. Mutta se selviää kokeilemalla. Onko tää haisa ainakin samanlaisen? Tää siis on tämmönen Snickers tai Mars? Kumpi, en tiedä kumpi niistä näyttää täältä, mutta Snickers tai Mars tässä. Tää on ihan semmi hyvä. Onko tän? Arvoisa, mä voisin antaa 3/5. Eli seuraavat on tällaisia saltestikkejä. Ne on tällaisia, en mä tiedä, ranskalaisin näköisiä. Tää tulee kivasti pamahti. Ne on ihan ranskalaisin näköisiä. Tällaiset nyt tyttikö kebab-paikkoja ranskalaisin.
on hyviä. Nää on oikeasti hyviä. Näiden arvoisena, että mä olen 4,5. Sitten on tosi kiinninen tuote, eli fun egg, eli hauska muna. Sitten tulee sepe, puku. Mä en ihan kauheasti kaikista pääse edes munista tykkää, joten tää on joku tämmönen helistin asia. Mä purasin vaan tästä näin. Mä saan tätä auki. Miksi lapsi antaa näin vaikeita tehtäviä? Herranjestas. Onko tää niinku tarkoitus syöttää silleen? Tää maku voisi olla... No, jos on ne niinku... Ei niinku kinder vaan. Erään. Täällä pitää niinku jäystää silleen. Oh, jos meni sitten. Tää on tosi... Tämmösiä rakeita. Okay. Tää on hyvä, mä annan tälle 3,5/5. Mä haluan näyttää teille tän yllätyksen, mikä täällä on. Tää on tosi söpöjä rakeita. Mitäs mä sitten näitäkin? Nams. Voi, yksi tippu. Niin. Tästä mä annan kokonaisuudessaan 4,5. Mun vika tuote on tällainen tikkari. Tää on cotton candy maku. Sitten se on aina joku ongelma, kun näitä pitää avata näitä tikkareita. Tää on niinku niin jumalattoman vaikeeta. Oi nyt aukeaa. Ei mä mun suu. Onks tää semmonen, että tulee purkka? Ei kai. Eiks cotton candy oo hattara? Ei tää kyllä hattarat maistu, mut. Ekaks maukse mä voisin antaa 3. Mä tykkään enemmän siitä pinkistä, se mikä on se purkkamaku. Mut kyllä tääkin menee, joten mä annan tälle ehkä 3 tai 3,5. Kiitos kun katsoit tämän videon. Kommentoi tonne alas, mitä pidit tästä. Ja tykätkää isot pelkot pystyn, saatte lisää tätä näitä videoita. Ja mun lemparit oli ehkä nämä. Koska ne oli hyviä. Niin sit toi pääsiäismunakin oli hyvä. Niin. No, mutta peukuttakaa ja kommentoikaa, että mistä kaupasta mun pitäisi käydä ostaa seuraavat herkut. Nähdään ensi videossa. Hei hei! Mä otan nyt siis pikkukuvan.